New Worldia vaan. Toimii, toimii. Ei se tarvinnut kun Steamin noita... Steamin niin tiedostot vaan tarkistaa uudelleen. Niin, niin. Se tosiaan niin kun auto siinä niin. Ilmeisesti joka päivityksen jälkeen tää on vähän juntturassa. Tääkin on tota hieman beta-asteella vielä. No. Sudelta löytyi pyörökilpi. Parempi panssari, mutta nykyinen nostaa statteja, niin... Näin mä vähän kovempaa aluetta täällä. Mä oon 14 tasolla. Ristipunosta löytyy. Aha.
Low Warren peitti ja... Ouch. Jaha, lisää asiakkaita. Trading posti on upgradeattu. Tai jotain. Sitten palautetaan tehtäviä.
My heart is filled with joy to see you again. Join with me in sacred service to this park. Toi varmaan sanoo joka tapauksessa sen tuon sama asia jokaiselle. Plus 8 constitution, niin ei paha, ei paha. Tälle piti toi heirluumi tuoda. But it is. What can a daft barkeep contribute to? That's what they're saying. It's not right. I got feelings too, you know. Maybe. I've been thinking of making a special brew. There's barley stores out in Dayspring Mills. Nuoriso on innostunut peleistä. Butter and cinnamon. Joo, mulla on tässä New World tällä hetkellä menossa, että mä en Fortnitea pelaa, mut mun serkut pelaa sitä kyllä. Pelaan. Se on niin värikäs peli. Se on Kaapon kone siinä. Kaapo on suuri Minecraftin ystävä. Se on vähän kaivannut. Täällä on puuhakkaajat menossa kyllä. Lounas meni siitä, niin täytyy ottaa lounas talteen tässä näin. New World. Tää on iso massiivinen monen pelaajan roolipeli. Mä tässä näin niin kun etsin tota, mausteet. Tää on niin kun iso massiivinen monen pelaajan roolipeli. Nää on vähän niinku seikkailupelejä, mutta mä näytän vaikka, että mä oon tässä näin. Tässä on kylä, mitä voi kehittää ja siellä voi craftata kaikkea. Ja kun huomaatte, niin lähden nostamaan, niin tää on aika iso tää pelialue. Eli eri osapuolia, jotka taistelee tästä alueesta. Keltainen ja pinkki näyttää nyt tällä hetkellä olevan. Ja tää on tämmöstä seikkailua ja craftaamista, mä tässä etsin mausteita. Mä oon itse asiassa keltaisen puolella, mutta mä oon ihan siviili, mä vaan niinku teen täällä töitä. Ja tää on tosiaan niinku tämmönen, täällä on hirveä kasa muitakin pelaajia samaan aikaan tekemässä omia juttujaan, eli kerät aika paljon. Joo, mä otan kaiken mukaan mitä lähtee, kun mä oon niin ahne. Tästä voi kokata sitten. Thank you.
pääosa, mistä tulee enemmän vahinkoa. Mitä? 7 sekunnin sairaus. Sieltä tuli koronat. Potaatteja. Toi huomas mut. Porkkanoita. Mansikoita, näillähän on hyvät viljelymaat täällä. Ja toinen pelaaja kans keräämässä. Ja yksi vaan kalastaa täällä. Yeah.
Korruption nodule. Se on lievästi kuollut. Joo, tosi. Joo. Joo, tää on tämmöstä hauskaa psykopaattitoimintaa. Tää on tämmönen saari, joka herättää kuolleet henkiin. Ja jotkut herää tommosina epäkuolleina ja jotkut herää ihan normaaleina. Sitä ei oikeastaan tiedetä, että miksi silleen käy muuta kuin, että se on niinku lievästi epäkuollut infestaatiota tulee sitten niinku lievästi infestoitunut paikka. Joo, hamppua piti hommata, että sais uuden kassin tehtyä. Uuden kassin. Tässä on vähän niinku World of Warcraftissa, että joo, no näitä käytetään oikein näitä materiaaleja tässä pelissä. Kassit tosiaan.
Ei poltella mitään pilveä. Maailma on muutenkin jo sekasin, niin... Näyttää vielä olevan pystyssä, mutta mä en pysty sitä harvestaamaan. Steel hatchet char. Rending throw. Huh.